No se on piengin perkele tässä morjens. Tyhmiä asioita tulee välillä lupailtua ja tulee sanottua. Ja tällä kertaa mä oon luvannut, tai en ole luvannut, vaan mä oon väittänyt, että kuka vaan pystyy olemaan Suomessa metsässä viikonlopun ajan näin syksyllä. Ei siinä ole mitään ongelmaa. Ja nyt mut on haastettu tästä asiasta ja mä aion mennä oikeasti tonne metsään. Minä pystyn siihen, sinä pystyt siihen. Jos minä pystyn siihen, niin sinäkin pystyt siihen. Mutta mä nyt ajattelin, koska mulla ei ole minkäänlaista kokemusta metsässä nukkumisesta. Mä en ole nukkunut teltassakaan kuin joskus festarilla. Se ei ole tosiaankaan sellainen, että mitä mä edes haluaisin tehdä, vaan mä oon enemmänkin koti- ja hotelli-ihminen. Ja joo, mä ajattelin, että mä dokumentoin tämän mun reissun, niin sitten ei enää kenenkään tarvitse ihmetellä, että pärjääkö se Mikko metsässä. Hyppää mukaan! No kuka se siellä menee? No minne se Mikko menee? Moi. Alkaa tuo mun metsäretki lähestymään ja mä ajattelin, että se on varmaan vähän tylsää, jos mä sillä vaan metsässä kävelen ja välillä pistän videota, että nyt mä kävelen ja nyt mä istun ja niin päin pois. Niin mietin, että saako sitä jotenkin mielenkiintoisemmaksi ja sitten mä muistin tuolla päivätöissä, niin tää käy monesti tuolla aika aamustaan tuolla keskustassa liikenteessä, niin siellä on, en tiedä onko tää korrekti termi, mutta sanotaan nyt kylähullu. Mikä on. Siinä aina välillä käy sitten juttelemassa ja muuten, niin sitten tuli sille selvistä. Mä oon Piehingistä, niin se alkoi kysymään, että onko nähnyt kettistä. Ja en tunne kettistä, että en ole nähnyt kettistä. Ja sen jälkeen se on aina, kun mä oon sitä nähnyt, niin se on kysynyt, että onko nähnyt kettistä. Ja sen mä oon sanonut sille, että kuulemma ihan hyvä, että en ole nähnyt kettistä. Ja niin ilmeisesti se on joku tyyppi, joka on asunut Piehingissä, joskus varmaan puhutaan ihan 100 vuotta sitten. Mutta tosiaan nyt kun tämä retki lähestyy, niin mä sitten muistin tuon homman ja kysyin tuolta Piehingin puskaradiosta, että tietääkö kukaan kettistä, ja sitten tällainen henkilö kuin Airi mulle kertoi, että on tosiaan tällainen kettinen on Piehingissä asunnossa tuolla metsissä tuolla meren rannalla, että ei ole mitään taloa ollut sillä, että se on ilmeisesti asunut ollut se mehtäläinen. Ja näitä on sitten, kun on näitä lapsia Piehingissä, että kun ne on mennyt tuonne uimaan, niin on vähän ja mehtissä leikkinyt aikanaan, niin tässä myöhemminkin niin on varoiteltu, että ei kannata mennä, että mehtää yksin, että kettinen tulee ja vie. Eli tarina ilmeisesti menee, jos mä nopeasti tuossa, niin kettinen asui metsissä yksin, siellä katosi tosiaan niitä ihmisiä ja sitten paikalliset kylämiehet sitten oli, kun näitä katoamisia tapahtui, niin oli lähtenyt sinne metsään ja oman käden oikeutta jakamaan ja sen jälkeen kettistä ei ole nähty. Mutta tarinan mukaan nämä katoamiset ei ole vähentynyt sen jälkeen, tai siis on nykypäivänä varmaan, mutta silloin aikana niitä katosi sinne siltikin aika paljon. Se mikä tässä täytyy ottaa huomioon, että silloin tässä ei ollut mitään kasitietä eikä niin muitakaan noita isoja, tai noita ei ollut niin tiheästi tämä asuttu, ja vieläkään tiheästi asuttu, mutta ei ollut näinkään tiheästi asuttu ja se on mehtää. Ja siellä on sitten meri, jossa ei ole kunnollinen ranta etes sellainen. Tämä on ollut aika hankala, että niitä varmaan porukka ihan niin kuin luonnollisista syistä kanssa hävinnyt sinne metsään, että onko se sitten kettisen vika ollut, mutta tällainen tarina sitten on jäänyt elämään, että se on kettinen, metsien kettinen siellä ihmisiä hävittää.
Mutta joo, mä sain kans tuolta Airilta sain tällaiset ohjeet. En aio niitä teille näyttää, mutta sain ohjeet, että missä about on se majapaikka ollut. Niin mä ajattelin, että mä lähden sinne päin katsastelemaan, että mikä on meininki. Ja niin. No, se nähdään tässä loppuviikosta. Hei, tuli tuossa ruokaan laittaessa mieleen sellainen, että kiinnostaisi teidänkin mielipidettä, miten tällainen tollo ilman minkäänlaista vaelluskokemusta, ei ole partio eikä armeijataustaa ja muuten, niin lähtee tänne mehtään koheltamaan, niin kertokaapa mulle, mitä mieltä te olette, että onko tuo ihan hyvä idea vai onko se ihan niinku tyhmä idea? No on tyhmä idea. On sun tyhmistä ideoista tyhmin idea. Mutta tuo mä tiesinkin, mutta mua kiinnostaa se, että mitä mieltä te olette tästä hommasta. Niin. Sehän varmaan selvä kokeilemalla. Ei muuta kuin sinne vaan ja kokeile miten käy. Ei Mikko, ei. Huono idea. Tiedätkö mitä? Se on sellaista, kun lähtee kumpparit jalassa ja muutaman saan metrin jälkeen huomaat, että perkele saappaassa on reikä ja sukat on märkänä ja tötterellä on siellä kengän käreessä. Ja vittu, kun siellä ei mitään tekemistä. Saatana samanlaisia puita joka paikka täynnä ja märkää. Ja sitten kun sä vittu päätät, että mä pidän nyt ruokatauon. Sä saatana yrität jostain löytää kuivaa puuta. Ei perkele. Sit sä saat nippanappa. Sen tulee siihen ja notskin pystyy. Kaivat ne vitun soijamakkaras ja nakit sieltä. Ja et malta ottaa hiilosta. Ei. Kun liekin sä paistat semmosen mustia käkkäreitä saatana ja paskalta maistuu. Niin kyllä tulee kotia ikävä. En suosittele. Ei. Älä harkitsekaan. Ei. No, jos me muistellaan näitä 1,5 kilometrin pituisia kävelymatkoja Kuustokista keskustaan kotiin nukkumaan, niin et sinä sitä metsää kyllä enää siihen vaeltamiselle tarvi. Eihän tuo Mr. Mike Piehingille ole mikään ongelma. Onhan jo pikkupojasta asunut metsän keskellä ja edelleen helppanakki. Jos metsään haluat mennä nyt, sä takuulla yllätyt. Kevyissä eilisissä huuruissa, niin mun mielestä aivan saatanan hyvä idea. Suosittelen palata metsään ja juurille. Metsäähän tuo menee, että rytisee. Vaan menkö? Ai mitäkö mieltä? No kyllä sen sudet sieltä sitten syö. Oppiipa olemaan niin. Niin, tuo oli hyvä kysymys. Kyllä. Mulla on kokemusta metsään menemisestä. Vaimoni voi todistaa sen, että mä lähes joka päivä menen metsään. Mä sanoisin siinä, että kyllä ihan hyvin voi ilman kokemustakin mennä metsään, että kyllä sinne aina pääsee. Se saattaa olla vaikeampi päästä pois. Jos pelottaa, niin kannattaa syödä ne sienet ennen kuin menee metsään. Tähän minäkin yhdyn. Silloin se helpottaa. Jos pelkäät menemäsi hukkaan, niin suosittelen, ota purkki Syrströmmingiä mukaan, eli hapan silakkaa. Ja avaat sen siellä skutsissa, niin jos ei apu tuu, mikä saattaa olla ihan mahdollista sekin, niin kyllä kaikki elävä häipyy sitä läheltä. Ja saa olla ihan rauhassakin sitten. Niin, ja sitten semmoinen pikkuinen vinkki. Mä otan aina tämän mun miehen mukaan, kun se on paljon isompi kuin mä, ja sen henkivakuutus on ihan kohtalainen, niin tällainen
pieni tieto. What the fuck? Okei, tässä vielä parisuhdevinkki. Älä koskaan kerro kaikkia salaisuuksia. Okei, kiitos vaan kaikille. Ymmärsinkö minä nyt oikein, että metsään vaan. Ja Raffelle ja Sannalle tuossa lopussa sai ihan hyviä neuvoja, mutta kyllä mä sinne nyt yksinään menen. Sanna saa pitää Raffen vielä ainakin tämän reissun ja katsotaan sitten seuraavalla kerralla. Huomenta kaikki. Tänään on se päivä, kun pitäisi lähteä metsäretkelle. Niin kuin äänestä kuuluu, niin en ole ehkä ihan hirveän innoissani. Äänestä kuuluu kähäittä, mutta se ei ole sairautta toivottavasti, vaan se johtuu siitä, kun meillä oli eilen bänditreenit ja meni aika myöhäiseksi ja nyt on vielä aika aikaista. Mutta niin, vähän kahvia koneeseen ja niin, kyllä tää tästä. Kyllä tää tästä. Niin ja sitten tuli vielä mieleen, että en lähde ihan soitelleen sotaan, niin tuli ihan tätä kuvaustakin varten hankittua lisätavaraa, että nyt mä voin tehdä muun muassa näin. Elikkä hankittuna on selfietikku. Ja voin luvata, että en tuu tekemään tuota enää toista kertaa. Vielä pientä niin, varusteasiaa mulla niin, on siis yllättäen kyllä rinkka, minkä on joskus ostanut, se on ollut ehkä enemmän jossakin tuollaisessa festarikäytössä, mutta niin, sellainen on ja mahtuu tavaraa tai jonkun verran omaa evästä tai tuollaista evästä, mitä voi syödä kylmänä mukaan, kun niin. Jos en mä saakaan nuotiota. Mä ajattelin jopa olla sen verran extreme, että en ota mitään, mikä se on, drang ja tällainen hässäkkä, niin en ota sellaista mukaan ollenkaan, vaan niin puilla lämmitä, mutta mä otan syttypaloja mukaan, niilläkään mä saisin sytytettä, jos ei muuten, mutta tällainen extreme veijari mä oon. Joo. Varusteita tsekkailin, niin mullahan on niin ihan hyvät tällaiset kengät, missä pitäisi olla maasto-ominaisuudet kohdillaan. Mutta toisen kengän pohjaan oli tullut reikä. Niin miksi tääkään? Ei näköjään kovin hyvin toimittaa. Niin reikä. Ja minä sen näppäränä poikana paikkasin. Ennen, että sitä ei tarvitse lähteä tonne mehtäisen kanssa touhottamaan. Mutta joo. Siinä teille epäilijät. Elkää epäilkää. Ja yksi asia kanssa täällä, kun mä kotona näitä lähtövideoita kuvailen, niin tuo ihme ääni, mikä välillä kuuluu, niin se ei tule minusta, se tulee tästä. Se ei haluaisi kans, että mä lähdin. Nyt kun katson tonne ulos, siellä sataa vettä, siellä tuulee, siellä on kylmä, mua pelottaa, että kaikki ne Mikan ennustukset käy toteen. Mutta on mulla tässä vielä työpäivän aikaa. Toivottavasti ilma paranee, että mä pääsen sitten illalla metsään. No niin, se on lähtöpäivä tänään. Tai siis lähdin justissa. Mulla on vähän myöhässä tuo lähteminen, kun niin no, se vaan myöhästy. Tuossa takana näkyy meidän autot. Ja mihin mä oon menossa, niin se näkyy
tuossa, metsä. En mä toki ole tuohon aivan meidän lähimpään metsään menossa, mutta sitä kautta mä pääsen tähän heti tähän metsäfiilikseen, kun mä lähden tänne kävelemään. Ja siellä se Kettinen varmaan mua jo kovasti odottelee kyläilemään. Iso ongelma mulla tässä vaiheessa on se, että mitä vittua metsässä tehdään. Niin mä vaan kävelen täällä ja sitten kun mä oon kävellyt, niin sitten mä istun. Mitähän porukka tekee metsässä? Kuitenkin aika moni tuttu käy jossakin ruskanretkillä ja muuten ne kävelee tuollaisessakin Lapissa. Onko tää sitten väärin, että mä oon Piehingissä nyt kävelemässä, mutta ihan sama. Mutta tästä se lähtee. Tilanne on sellainen, että meitä löysin sillan. Ei välttämättä mitenkään maailman parhaassa kunnossa tämä ole, mutta kato vittu kantarelle. Mutta näyttäisi, että tämä minut... Joo, oi saatana, vittu. Anteeksi. Loksahti tossa lauta alta. No, en tiedä. Eiköhän tuo vielä kestä ainakin sen toiseen ylitykseen sitten, kun tuun takaisin. Jatketaan. No niin, piti istahtaa tähän levähtämään hetkeksi aikaa. Hetkeksi aikaa vähän kamppeen vaihtoa ja muuten. Joo, tällainen mielenkiintoinen asia, mitä mä en ajatellut edes, että kun lähdin liikenteeseen, että mitä tässä voi sattua, niin, tai siis tapahtua niin kuin minun eduksi. Ja se, että Piehinkihän on silleen tuon Kasitien vähän niin kuin molemmilla puolilla, tai ei vähän niin kuin se on just niin kuin molemmilla puolilla, maan ja meren puolella. Sitten mä täällä meren puolella nyt oon liikenteessä, niin mä kuulen autoon äänet koko ajan ja luultavasti ihan niin kuin yötä myöten, että jos mulla jostain syystä tulee tarve, että päästä pois täältä tai tämä eksyksissä, niin ei kyllä lähteä kävelemään vaan autoääniä kohti, niin sieltä löytyy Kasitie, ja sitten kun mä löydän Kasitien, niin kyllä mä sieltä kotiin löydän. Jos sattuu käy nyt. Mä luulen, että, tai siis mä nyt se on silleen varsinaisesti ajatellut, että missä mä oon tällä hetkellä, mutta siis, että ei tunnu siltä, että on eksyksissä. No niin, kello alkaa olemaan jotain yli 4 ja 5 välillä. Mä tässä löysin tällaisen leiripaikan, mihin mä aion pistää teltta. Tää on tällaista, mä voin esitellä. Tässä on tällainen suhtkot tasainen tila, missä ei ole mitään sen kummempaa. Sitten kun mä tässä kävelin ympäri, mä en eka huomannut toiselta puolelta kun katsoin, mutta tässä on ihan selvästi tällainen nuotiopaikka. Ilmeisesti täällä joku muu on ollut, tuossa on ihan muutamat puut on tolleen noin laitettu. 4. puu mä itse kompostuin, se oli tuossa vähän matkan päässä, silloin mä kävelin vaan tästä ohi ja huomannut, mutta se oli vähän niin kuin heitetty tuohon jonkun matkan päähän. No ei sillä mitään väliä, en mä niitä tarvi. Nää on varmaan, joo nää ihan, näissä kärsii istua ja tuo on nyt vähän tuo nuotio, mä en tiedä, onko tuo nyt, no se on tollainen silmänmuotoinen. Nuo kivethän tuossa on vähän tolleen, mä oikein tiedä mikä niissä nyt on. Ne on vaan tolleen
Ne on vaan laitettu siihen. Niiden päällä ei ole näkään mitään sammaltakaan eikä muuten, mutta niin, ihan en tiedä mikä järki tossa on, mutta semmonen se nyt kuitenkin on. Niin tossa, niin enköhän mä nyt ala virittelemään telttaa pystyyn tohon ja kahtellaan sitten nuotion sytyttämistä. Morjens. Okei, teltta on pystyssä. Mä siihen yritin tehdä taisin tehnyt vielä sellaisen videon tuosta teltan kasauksesta, tai siis tällaisen, sellaisen nopeutetun hässäkän, mutta niin, en tehnyt. Ja sitten se, että mikä tässä harmittaa tosi paljon, että teltta on pystyssä, mutta mä unohdin, että mun piti ottaa pressu mukaan, että olisi niin, saanut tuohon päälle, jos sataa vettä. Eli nyt toivotaan, että ei enää sada. Plus toiseksi, että on joku yhdet vaihtovaatteet mukana. Niin jos mun pitää kuivutella vaatteita, niin olisi kans hyvä, että niin, ei sataisi. Ja toinen, niin ne tikut, että saa iskettyä tän tonne maahan kunnolla kiinni, niin ne jäi kans pois, mikä helpottaisi kans sitä, että jos sataa, niin ne vesi lähtisi sitä teltan päältä hyvin pois. Tässä enimmät, niin saa nähdä, tuleeko ne nyt sisälle, mutta ja muutenkin yöllä varmasti kosteutta, niin mutta kai mä jotkut tikut tuossa vuolasen ja tein niistä sitten tuohon, että jos ne pyssyis, mutta joo. Jos ikinä käy niin, että mä aion tulla takaisin mehtään, koska tähän mennessä täytyy sanoa, että tämä on ollut aivan helvetin tylsää. Mä voin kävellyt koko ajan. Niin varusteet tsekki paremmin tehdä. Näin se on. Nyt mulla on tässä seuraavana ohjelmassa mä sen teltan pystyn. Tällä näköjään puolukoita on. Puolukoita on jonkun verran. Tämä näytti kyllä aika pieniltä ja itse asiassa mä en edes tiedä, että mihin aikaan marjoja syödään. Täällä on satanut aika paljon ja tuli jo sellaista räntääkin. Polttopuita mulla on eväitä kyllä, mutta niin, sellaista mitä ei tarvitse lämmittää. Mutta niin, olisi se ihan mukava tuossa lämmittää. Mä ajattelin, jos saisi vaikka jotakin vettä ja saisi vaikka kahvit keitettyä, niin se olisi todellakin jees. Niin, mä en tiedä, mitä mä näin tähän videoon nyt vielä. Tuolla näyttäisi olevan tuollainen vähän tihempi alue. Mä että jos siellä olisi pysynyt puut kuivassa, niin kävelee sinne. On vähän hankala päästä tästä ja puhua samaan aikaan. Mutta siis niin, kun illemmalla tuossa pääsin takaisin tonne leiriin ja jos mä saan sen tulee sytytettyä, niin mä voisin vähän kerrata että miksi täällä ollaan. Miksi täällä ollaan ja minkä takia mä tänne tulin, koska ei ole todellakaan niin kuin meikäläisen niin, täällä on hienosti kaatunut. Niin ei ole todellakaan niin kuin meikäläisen kuppi teetä niin, tällainen metsässä kävely. Varsinkaan nyt, ettekö mulla oli ne mun yhdet kengät, mitkä mä luulin, että pitää vettä, kun mä ne kerran itse korjasin, mutta ei ne paskat mitään vettä pitänyt. Ja, niin, ne kastuu. Onneksi mulla oli kumpparit mukana, mutta näitä taas muuten on ihan hirveän hyvä täällä kävelemiseen, mutta kyllä eihän tällä niin kauan, etteikö pärjäisi. Joo. Ja siinä kävi, että en mä mitään nuotiota saanut sytytettyä, se on niin
märkänä kaikki nuo puut ja muut, mutta onneksi sen verran myöhäistä tuo lähtö, tämä kerkesi kotona syödä, ei tässä nyt varsinaisesti nälkää, että eväsleipää tälle illalle ja sitten varmaan alan virittelemään ihteni kohta nukkumaan, koska ei tässä nyt hirveästi mitään tekemistä ole. No, pääsin tuossa äsken. Oli ihan niin kuin olisi jotakin kuulunut jotakin lasten ääniä tai jotakin kävelyä tuosta teltan ulkopuolelta, mutta ehkä se on se mielikuvitus teki Tepposen, että ehkä mä oon tehnyt itsestäni taas kerran pelleen. Ja tällä on muuten ihan... Mitä? Tuolla... Olisiko ollut joku lintu tai joku elukka tuossa? Kuuntelin, että tällainen meni tällainen äänikulutusta teltan vierestä. No, mutta ei siinä mitään. Tällä aivan saakelin kylmä, että mä taidan jatkaa nukkumaan. Joo, hyi saakeli. No niin, herkkä säikähtää. Mä kävin äsken tuolla pihalla ja nöykkäämässä. Mä luulen, että tilanne on se, että tässä kävi jotkut epäilee, että olisiko täällä jotkut teinit käynyt säikyttämässä, mutta koska mitään muuta tässä ei näkynyt, mä huutelin kyllä aika kovasti tänne perkelettä sun muita, että ois, mutta tosiaan ainut mitä mä löysin täältä, niin vaikuttaa siltä, että mä joutuin karhuhyökkäykseen uhriksi. Ihan hauska sinänsä, mutta täälläkö ei ole mitään suihkuja eikä muita, niin se olisi paskanut housuihin, niin hyi helvetti. Siinä olisi ollut homma, mutta tosiaan tällainen nalle täältä löytyy. Nallukka. Tööt. Sinähän sä tajat olla pellenenämies vai onko se minä? Tiedätkö, Nalle sä tajat saa piengin perkele pinssin, kun onnistut vaan noin saakelisti säikäyttämään. Käykö kaveri? Käy se. Huomenta näin kylmä ja oikein huonosti nukuutuu yön jälkeen. Siinä ei mulla ollut mitään tuossa yöllä sen kummemmin. Se yhden herätyksen jälkeen, että ei tässä käynyt. Teltta sai olla ihan rauhassa ja muuta, että minä ei käynyt enää ketään, mutta yksi mikä huomasin tuossa kun nousit teltasta, niin Nalle on lähtenyt, että se on sitten, olisiko se sitten mä tuossa sen verran huusia kiroilin silloin yöllä, niin olisiko ne sitten säikähtänyt just ketkä olikaan tuossa pelleilemässä, niin eivät sitten tulleet. Olisiko se ollut Kettinen, joka Nalle leikkii. No joo. Sen verran kylmä tässä nyt että pakko on lähteä hakemaan jotakin
Tuo nuotio melkein on saatava käyntiin. Jos sitä näillä aurinkokaan paistamaan kyllä. Ja jotakin lämmikettä pitää saada sisällekin päin. Mutta joo, jatketaanpa sitten myöhemmin. Joo, mä voisin tuosta Kettisestä vielä jotakin kertoa. Eli tosiaan Kettinen kerrottiin, että erittäin tarkkaili näistä omasta reviiristään ja ei silleen halunnut ihmisiä sinne. Mutta sitten tosiaan kun ihmisiä alkoi häviämään täällä Kettisen mailla, niin siinä oli sitten tullut noita oli niinku kylämiehiä ja sitten oli tuolta kaupungilta tullut ne porukkaa ja olivat omakään oikeutta jakanut Kettiselle ja Kettisen. No, kyllä se varmaan niinku arvaa mitä Kettiselle tapahtui. Mutta Kettistä sen jälkeen on sitten nähty tuollaisissa tarinoissa vaan kuultu siitä ja Ja tarinahan puhuu sitten sitä, että ennenhän ei tosiaan Kasitie ollut tuossa niin lähellä, että tää oli aika syvällä metsässä ja sitten tuo merenranta kivikkoinen, että kyllä niitä ihmisiä varmaan tänne niihin aikoihin katosi ihan niin kuin muutensakin, että se ei välttämättä ollut Kettinen mitenkään syypää niihin, mutta niin, ihmisluonto on vähän sellainen, pakko löytää joku syy asioille ja siihen ratkaisu, kun helppo ratkaisu ei sinne sitten välttämättä, niin aina sitä asioita tutkita loppuun asti, mutta niin, semmoinen on Kettisen tarina. Oli syyllinen tai ei, minä en ole tuomari. Mutta niin. Sellainen, no niin,
Nyt mä alan iskeä tuon tulee tuohon oikeesti nuotion. Jatkellaanhan sitten myöhemmin. Nyt tässä on jotakin. Tässä on jotakin outoa. Rupesin edaamaan sitä äskeistä videota ja vittu. Ei tää parempi, että mä näytän teille. Mun koko mä istuin tässä, katsoin sitä videota ja yhtäkkiä huomasin, että täällä oli tapahtunut tällaista. Kaikki mun tavarat on levitetty teltta apposeen auki ja miten sattuu tuossa, mutta mikä ei vittu. Mun nuotio on mä tuohon ladoin, pistin puita ja mä olin ihan valmiina sytyttämäänkin se. Ja nyt se on tuon näköinen. Ei vittu. Ei. Kyllä se nyt on niin, että mä ei selvästikään tänne haluta. Meikä pistää kamat kasaan ja mä lähden kotiin täältä. Pitää soittaa rouvalle, että tää loppu tähän. Yritin rouvalle soittaa, mutta ei täällä Piehingissä täällä on yhteydet vähän mitä ne on. Mutta mä lähden nyt kotiin matkalle ja luulen, että mä nyt kotimatkassa mulla ei mene, ei mulla mene varmaan kuin pari tuntia. Tässä on aikamoinen tää ryteikkö nyt kyllä, että missä vähän kulee. Mutta tässä tekee hyvää tuo, että kun on tuo Kasitie ja mä kuulen, että Kasitien äänet ne kuuluu tuolta sormeni osoittamasta suunnasta. Niin silloin tietää, kun mä pääsen koko ajan tuolla mun niinku oikealla puolella, niin mä oon aika lailla menossa oikeaan suuntaan. Tuolla on tuo satanan nalle. Mä lähden kahtoon. Sama saatanan nalle sillä. Mitäs nalle? Mitä sä täällä istut? Säkin teet muuta jotain aika pahasti. Hei. Jos te ootte tässä jossakin, niin mä oon lähdössä pois. Ei tarvi enää. Saitte säikäytettyä jo niin paljon, että ei tarvi enää. Viekää nalle sitten mukana, ettei jätä sitä tänne roskaamaan paikkoja. Joo, täällä alkaa päivä paistaa. Tuli tossa jo vähän kuumakin välillä. Mutta joo, kävellessä, mutta niin mä vähän mietin aamusta tapahtumaa tuossa kun säikähin, niin en mä oo keksinyt mitään muuta selitystä sille oo nyt keksinyt. Kyse, että mä ilmeisesti nukahin. Siinäkin tuli yö nukuttua niin huonosti, että vitsi, täällä alkaa olemaan vähän ahasta. Niin nukahin siihen ja
niin oli jotenkin ehkä unissa, niin perhana kiinni oksassa. Niin että oli sitten nukahin siihen ja unissani sitten levittelin ne siistin näköisiä puita. Kauhuleppamaisema. Niin. Olisiko mä sitten siinä niinku nukahtanut vaan ja unissa niinku lukenut tai jotakin. Oikein muuta keksi, että mikä siinä on. Jotenkin. Joo. Niin. Se täytyy olla. No, mulla mennessä äsken mä noita puita tuossa kuvailin. Mä ajattelin, että otetaan nyt siitä, jos niin, joskus perustaa sellaisen bändin, että tarvitsee tällaisia paljaita puita niin, kuviin. Niin. No, ollaanko ottaa niistä kuvia? Vaikka mulla kyllä tosi akku on vähissä, mutta en mä nyt täällä enää kauaa ole, ettei varmaan pitkä. Mutta niin, mennessä jää huomaamatta tällainen. Varmaan kohtuullisen vanha Alkon pullo. Tässä ei vuosilukua en mä löyä, että näkyisi, mutta niin. Ei tää olla kettisiä, on tää varmaan uudempaa tuotantoa kuin kettinen, mutta tämä, ottaisinko mä tämän, ei mä jätän sen tähän. Ei pitäisi jättää roskia luontoon, mutta mä nyt jätän sen tuohon. Tällä kulkee tyhjän viinapullon kanssa. Ei tää mikään liepullo onkaan. No Alkon pullo, niin ala kulkee täällä, että joo, jääköt kettiselle sitten. Tässä nää on. Oliks nää tässä äsken? Näitä on 3. Oliko ne tuossa äsken? Ei ne ole. Pitää katsoa noista kuvista, mitä mä otin. Joo, täytyy ne olla siinä. Pitää katsoa niistä kuvista, kun pääsee kotiin. No niin. Nääkin on tällaisia. Joo. Niin, pitäisi olla varmaan aika lähellä kotona, niin kotiin, niin, niin tarkistan niistä kuvista tarkemmin. Mä en ole varmaan huomannut, vaikka tuosta mä kyllä tuli, mutta joo. Ei siinä. Pulloja nuo tänne mä lähden nyt jatkaa matkaa. Jatkaa matkaa. Joo. Mä oon mä jossain vaiheessa eksynyt. Kello alkaa olemaan jo 4 ja mulla olisi pitänyt olla jo monta tuntia sitten kotona. Mä lähdin silloin aamulla. Se oli ennen 10 jo, kun mä lähdin kävelemään. Mä oon tullut, no näette, tollasia pusikoita vähän väliä tässä. Mennyt niistä läpi jo moneen kertaan ja kun olen lähdin kävelemään tonne kasitielle kohti. Mä ajattelin, että sitä kautta mä löydän kotiin, että jos mä oon jossakin, niin mua ei pitäisi olla niin kaukana, että se kävelen kasitietä pitkin kotia, mutta onko jotkut niinku heijastukset, jotkut sitten minä tiedän mitkä, mutta siis mä lähden kävelemään, kuulen tuolta kun menee autoja ohi ja mä lähden kävelemään sinne niitä kohti, niin ne ei vaan niin löydy. Ei sitä tietää, ei löydy kerta kaikkiaan, ei millään. Niin täällä on kaiken maailman siellä ja sitten tämä puhelin ei toimi, mä oon yrittänyt soittaa, ei ole edelleenkään minkäänlaista kuuluvuutta ja
Niin. En mä vittu tiedä, ja sitten täällä on. Vittu. Tää on vittu tää sama paikka, tuo pullo. Tää pullo, mä jätin tän just tähän paikalle. Täällä on nämä saatanan renkulat, mitä nuo onkaan. Samassa paikassa, missä mä olin silloin 9 jäljistä. Tai varmaan, niin. Ei vittu. Vittu. Nyt Mikko Skarppa. Ei tää voi niinkö näin olla. Mitä helvetti. Mitä vittu. Hyi saatana ja sitä. Onko täällä joku? Lähti joku lintu aika vauhdilla. Voinko mä jäädä? Vielä ei tule parin tuntiin pimeätä, mun on pakko jatkaa matkaa. Mä jätän mun. En jätä reppua, mä otan repun pois selästä, mä otetaan ne. Ei vittu. Oikeesti kun mä oon täällä. Samassa saatana. Mä olen vähän syö loput eväät tässä paikassa. Mä oikeesti tiedä. Sitten mä vielä kerran lähden kävelemään tonne, mistä mä kuulen tuo Kasitien metelin, niin mä kävelen sinne ja sitten se on. Joo. Noniin. Mä oon nyt kävellyt aamusta asti. Mä oon kävellyt tonne, missä kuuluu nuo autoäänet. Mä oon kävellyt sinne päin. Ei mitään. Mä oon käynyt päinvastaiseen suuntaan. Ei mitään. Vittu. Mulla pitäisi olla tässä niinku. Mä oon kävellyt niin monta tuntia, että pitäisi olla joko niinku merenrannalla tai Kasitiellä. Sama kumpaan suuntaan mä lähden, nuo autoäänet kuuluu koko ajan. Mä oon jossakin tosi lähellä. Onko ne mun päässä? Ne oikeesti mun päässä ne äänet vai mitä vittua? Mä oikeesti tiedä. Kylmä. Wow. Vittu mä tiedän. Vittu. Ei voi olla. Ei saatana.
kun mä... Vittu. Vittu. Helvetin. Mitä nää on? Tiedä mitä tuossa äsken tapahtui, kun tuli autosta selän takaa kuulua vaan helvetin iso joku rysähys. Se on niin kuin joku olisi koskenut mua. Joku olisi koskenut mua olkapäähän. Mä lähdin juokseen vaan saakeli. No niin lujaa kun pääsee tänne juoksemaan. Tää on painäily. Aiko. Kalle, sä näet tän niin. Pitänyt uskoa eikä lähteä. Mitä tänne? Vittu.
Kuka. Saatana.
Bye.